No mulla oli hyvä palkkainen siisti sisätyö, mutta ei se vaan antanut mulle tarpeeksi. Tää nykyinen homma on ammattina tosi haastava. Ei varmaan yhden miehen elämä riitä kehittyäkseen täydelliseksi tässä. Sitrunat pitäisi aamulla leikata, jäitä hakea, keittää kahvit ja vedet. Ei näitä koulussa opita, ite nää vaan pitää oivaltaa. Näissä hommissahan ei ikinä tuu raja tarkkuudessa vastaan. Tääkin pystyy niin vaikeita tilanteita kohtaamaan. Ja siinä pitäisi samalla vielä juomatkin rakentaa. Tinkimättömällä ammattitaidottomuudella ja hälläväliä asenteella syntyy myös kaupungin paras asiakaskohtelu. Perinteitä kunnioittamatta tietysti majava.